No niin, tervetuloa tänne tallille sekasorron keskelle. Eli tosiaan tein sinne pääkanavalle, tosi jonkin aikaa sitten tuli video, semmonen kuin mysteeripaketin availu tai mysteeripaketti saapui tallille ja tällainen rengaskone sieltä tosiaan löytyi. Eli kyseessä on tämmönen, mä en oikeasti tiedä miten toi kuuluu sanoa, mutta tämmönen kuin Twin Bush Germany, eli niin kuin saksalainen kone, mutta mun mielestä netistä kun googlettelin, eli saksalainen tuotemerkki, mutta valmistettu Kiinassa. Mutta arvostelujen mukaan ihan niin kuin laadukas peli vaikuttaisi olevan, ja mitä mä nyt oon jonkin verran sitä käyttänyt, niin kuin näkyy sitä, on jonkin verran vähän käytetty, niin toimii. Eli ihan soiva peli, ja hyvillä vakiovarusteilla tuli oikein tuuning tämmönen mustaksi värjätty rengasrauta mukaan, ja kaiken näköistä. Tähän pitäisi tilailla jossain välissä semmoset niinku motskarikiinnikkeet, eli ne on vähän korkeimmat, niin saa sitten joko pientä vannetta tai sitten moottoripyörän vannetta paikalleen tai mönkkärivannetta tai jotakin. Koska nämä on tosiaan autolle tehty, niin nämä on aika isot ja sitten onko se kanssa on niin matala, niin pyörän vanne ei oikein mahu siihen, kun se on niin paljon korkeampi. Eli semmoset täytyisi jostain hankkia, mutta ihan sellainen pätevä kone. Ja kun tämä ei nyt ole ihan jokapäiväisessä käytössä, niin tässä ei ole nyt koko aikaa johdo kiinni. Eli tähän täytyy laittaa aina voimavirta ja sitten toiselle puolelle täytyy laittaa toi. Mikä toi on paineilma ja ilmeisesti mulla oli joku GoPro päällä, kun se vähän piipitti. Eli ne on kaksi asiaa, mitä tähän täytyy kytkeä, paineilma ja voimavirta. Voimavirrahan saa yleensä tuolta, se on nyt vaan lämppäri kiinni, mutta siitä vaan jatkojohdolla tähän. Ja sitten yläkerrassa on iso kompressori, niin sieltä tulee tuolta niin kuin ylhäältä ja tulee semmoinen putki tuohon oven taakse alas. Ja sitten kun tuo oven aukaisee ja vetää sieltä paineilman letkun tähän, niin sitten on tarpeeksi painettakin käytössä. Et jotkut sitä kyseli siellä kommenteissa, että miten tätä käytännössä käytetään, tai siis että miten se tässä ympäristössä toimii, niin tämä on se kaava. Eli tässä alhaalla nyt ei ole toistaiseksi tarpeeksi isoa kompressoria, millä se pyörisi. Eli mennään tällä sitten, että kyllä se näinkin toimii. Ja mitä nyt muuta, niin tällä hetkellä täällä on aika sotkusen näköistä, koska mulla on tuo vähän projektia levällään, siellä on yksi moottori ja sitten on muuta sotkua, tuossa pitäisi täällä vähän varmaan siivoilla. Ja tänne tarvitsisi melkein lisää näitä säilyketelineitä ja kaikenlaista, että tää tuntuisi koko ajan olevaa jotakin. Ja hitsausmaski pitäisi korjata, eli siitä hajosi tipahti toi kiinnike, niin en ole nyt hitsaillutkaan hetkeä, kun se on vähän särki. Ja pulloja pitäisi laittaa vähän talteen, eli täällä on vähän oikein rapid cleaneria, niin kuin jarrujen puhdistusainetta, eli sitä on ainakin tarpeeksi siellä ja kaiken näköistä. Eli vähän täytyisi tässä tallillakin puunaalla. Mutta en mä tiedä sitten, että oliko tää nyt tämän kuukauden tämmönen tallilla tapahtuu video, eli vähän on hommat kesken, mutta tästä ne lähtee liikkeelle, ja jokut muuten videoiden taustalta huomannut, että on aika nätisti Aprilian katetta ja Masain katetta, ja sitten on KTM-lippu, ja hei, mulla olisi muuten tohonkin seinälle yksi tosi siisti uniikki lippu, mutta se on mulla vielä tuo möksällä, se pitäisi ottaa varmaan huomenna mukaan ja asentaa tänne meinaan, se on sitten aina viimeisen päälle. Ja nytkin taas menee oikein sanat sekaisin. Mä jatkan täällä hommia, niin palaillaan taas jokin päivä asiaan. Ja kyllä tässä rengaskoneesta on varmasti video tulossa sitten, kun mä oon oppinut vähän paremmin käyttää sitä, niin tarvitsisi sählätä siinä videolla. Eli kokeilin kuvata jo yhtä pätkää, se oli semmoista sähläämistä, niin jätin sen julkaisematta. Mutta palataan jokin päivä asiaan, näin kuvien tänne tunnelmiin. Kiitti, hei!